Tulkaa unboxaamaan mikrofonia. Uusi kamera mulle. Joo. Tää oli vähän semmonen niinku päähänpistos, kun oli vissiin alennuksessa, ellei mä väärin muista. Niin oli alennuksessa verkiksessä. Niin mä päätin sitten, että no, tää on tosi paljon parempi kuin tää mun GoPro Hero 12 Black. Niin on jotenkin niin huono äänenlaatu, että mä en vaan, ei siis äänenlaatu, kun siis videon laatu, että mä en tiedä mikä siinä on. Ensimmäinen tuote on tommonen. Tää oli tosiaan se V30. Mä viimeksi kun mä astin tähän niin mä astin liian hitaan ton muistikortin, niin se ei kuvannut kuin 20 sekunnin klippejä. Ja nyt on niinku tää Pro-kortti, toi V30 malli. Ja sitten täältä tulee tää itse Osmo Pocket 4. Tää on niinku tää Creator Edition. Joo, tässä unboxausveitsi. Tällä taisi olla hintaa tän kans yhteensä noin 700. Vähän kallis, mutta no, minkäs teet? Mulla siis on itsellä vielä DJIltä tämmönen gimbaali puhelimelle. Tää on kyllä palvellut tosi hyvin. Boom. Ja totta kai nämä samat tarjat, mitä tulee kaikista DJIin tuotteista. Ja sit tuli tämmönen kondomi. Mä en tiedä. Mä oon sen tästäkin saanut, joo. Joo, tää on tämmönen pussi. Ei tuu kyllä varmaan tarvetta tälle. Sitten tähän itse jackpottiin, mitä mä oon kyllä ottanut nyt sunnuntaista asti. Ja nyt on tosiaan siis torstai. Tää on kyllä aika hyvä materiaali. Huomaa kyllä. Noniin. Ensimmäisenä tässä on mikrofonille tämmönen pop-filteri. Sitten tässä onkin itse mikrofoni. Onpa pieni, herjestas. Kuoritaan tää Rode, niin on näillä pieni kuin koira. What? Tästä tuli toinen tämmönen pop-filteri. En tiedä miksi. Mä käytän sellainen tätä, jos käytän. Tuli siis, kun mä katsoin noita infoa, tai siis tuotehommaa, niin mitä siinä kaikkea tulee, niin siinä oli ihan hirveästi kaikkea. Joku tämmönen. En mä tiedä, onko tää joku magneetti. Ui perkele. No oli se näkö magneetti. Vittu mä sain sydänkohta. Herjästä. Sitten joku tämmönen klipsu. Varmaan tuohon mikrofoniin. Aha. Joo. Mikäs tää on? Niin tää taisi olla se homma. En oo sieltä varma, kun en oo vielä niin hyvin perehtynyt. Ai, tästä tuli tämmönen valokin. Oho. Tässä ei kyllä taida olla akkua. Tai se akku on, kun sen lyö kiinni tohon. Sitten tämmönen, en tiedä onko tällekään niin käyttöä. Mihin ton saa kiinni? Joo, ihan. Missä mä oon tässä nää MPC? En tiedä kanssa. Sitten tää on vissiin laturi. Sitten joku piuha. Aika jämäkkä C-piuha. Sitten suolaa. Mä syön nää pakkaussuolat sitten myöhemmin. On kyllä ihan hyvin pakattu nää. Taitaa olla mukavasti. Sitten linssi. 0,75 15 millinen linssi. Sitten toiseksi vikana täällä on
tämmönen mini-mountti. Ei, tää on kyllä söpö. Tämmönen pikku. Ja sitten päästään itse asiaan. Tää nyt on pussin sisältö tyhjä. Päätuotteeseen. Tän on paresti olla tosi hyvä verrattuna tuohon mun GoProseen, koska mä en sit käyttänyt niinku 7 hunttia tähän koko paskaan, vaan sen takia, että tää on hitusen parempi kuin... Joo. Tältä se näyttää. Ahaa, tää oli tämmönen. Mä tän paikallaan. Remove before use. Nyt mä setuppaan tän kameran, me palataan kohta takas. No niin, nyt mä asensin tähän tän tästä kääntyy näin. Ootas, toimikohan tässä vielä se tracking-homma. Ei. Joo. Se on tämmönen vempele tää ja... Joo. Mähän vasta nyt niinku hoksasin että tää on niinku toimii silleen, että tän niinku saa tästä käännettyä, niin se menee niinku silleen vaikka YouTube-video hommaa. Ja sitten takaisin, jos haluaa vetää vaikka TikTok tuolla kuvalaadulla tai tuolla, niin haluaa tehdä videoita, niin tää on kyllä tosi hyvä. Miksi, että mä teen TikTokin tänään, niin tää on kyllä tosi hyvä vempele. Tää on niinku rahan arvoinen. Verrattuna sit tohon GoProon, se nyt ei ollut niin hyvä, mitä mä oon tässä nyt sitä käyttänyt puoli vuotta, vuoden. Niin tää on niinku tosi hyvä tää. Niinku träkkää mun naaman ja niinku seuraa mua. Et jos tuleeko tälle niinku mitään käyttöä tälle niinku ominaisuudelle, mutta joo, on tää niinku ihan jees. Ja sitten kun jos vaikka käveleekin, niin ei tää niinku tärise yhtään tää kamera. Et vaikka mä niinku tässä kävelen, niin ei tää oo niinku niinku tee semmoista tämmöstä liikettä. Niin tää on kyllä tosi hyvä. On kyllä rahanarvoinen kamera. Et mä voin suositella kyllä joka ikiselle, joka ajattelee niinku somen tekemistä tai ylipäätään mitään videokuvaamista, niin tää on kyllä tosi hyvä kamera. Kiitos kun katsoitte. Tää unbox-video oli niinku tässä. Ja joo, tällä tulevaisuudessa sitä ollaan kuvaamaan niinku about varmaan kaikki videot, koska tän on lasketteluvideota kuvaan varmaan tällä on helpoin. Tätä nyt tuskin saa mihinkään kunnolla kiinni, niin joo, ja nyt mulla on 2 kameraa. Mut joo, kiitos kun katsoitte. Nähdään seuraavassa videossa.